Moro. Kofordiumi on lähtenyt. Seuraavaa projektia. Tämmönen. Kolmiolla 90. Merkut Sooni. Eturenkaat on ilmeiset alkuperäiset. 14.9.28. Takarenkaat ilmeisen alkuperäiset. Kuutiaarit. Jossain tuolla merkintä. Missä se nyt mahtoo olla? 18.4.38. Tämmönen tuon uusi konepelin tarroja. Muita tarroja vähän. Oi konemasio. Tämmöttäistä. Tämähän on kans tää autokroniikki. Siihen 3080 verrattuna, niin tää on sen verran erottaa metsäohjaamolla. Elikkä tää on. Kyllä siellä kuten huonosti tässä valos. Niin on tuolla takajalkatila pikkasen avarampi. Siellä on jalkakaasupoli ja onko se jotain muuta, ei taida olla. Mettäkärryyn varten täällä on sähkökahvat. Molemmin puoli. Hienosti nippusiter köytettynä tänne kiinni. Niitäkin kuulema voisi vähän laittaa paremmin kiinni. Joku kiinni, kenellä tehdä jo innostus riittää. Tuntimittaris täällä on 6222.4. Voisi olettaa, että on ehkä tunnit siinä. Tämmönen näin. 3232 askilla, niin kuin se 3080kin oli. Tänne on hiukan sähköä lisätty. Sitä mettäkärriä varten. Mutta ei niihin nyt puututa sen enempää. Joo, tämähän tosiaan, kun tää on tuolla sillä, tällä metsäohjaamolla, niin täällähän on tämmönen pahkura täällä hytin takaosassa. 3080 polttoainesäiliön täyttökorkki oli tällä puolella. Ja tankki oli korkeampi. Tos noin tän korkunen tää vasemmalla puolella, tien puolella. Tässä on pienempi tankki, kun tää on tää takajalkatila täällä. No, mitä me tälle pitäisi tehdä? Ettei ikinä arvoa. Jotain. Joko tämmönen karretti. AR50. 50 mm aukolla. Tai sitten tää Spitzer 56 imuaukko, sakkausrengas tuolla hukkaportilla. Et ensisijaisen toiveen olisi tarkoitus tämä hukkaportti siis saada. Mutta se on isompi tuo imuaukko. Ja molemmissa on pakosiipi pyöreästi 5-8.
Mutta tämä hukkaportin on pirukseen raskaampi. Vähän pidempi kuin tämä. Mutta tämä olisi isommalla imuaukolla. Ja tuolla sakkaa renkaalla. Niin jompikumpi näistä tuonne pitäisi sovittaa pellin alle. Tämä nyt ensisijaisesti olisi sinne ajatus koittaa ahdistaa. Melkein tiedän jo, että ahdasta tulee olemaan, kun täällä on tämä kello, hukkaportin kello. Se tekee omansa. Toi olisi silleen simppelempi, kun siinä se on paljon hoikempi tästä kohtaa. Melkein 10 senttiä tilaeroa voisi sanoa. Mutta kato vähän pieneen reijällä. Katsotaan nyt kumpi siis saadaan sit leivottua tonne pellin alle. Noista. Sitten sehän on tää imureikä on niin pieni tää kaulus. Tässä on aika iso niinku siinä 3080-kin. Siinähän on aika iso tämä se sakkausrengas siellä. Toi portillinen siinä olisi niinku ensisijaisen ajatuksena. Saada tunkettu tuonne pellin alle. Edelleenkin niin, että pakoputki tulee alkuperäisestä reiästä ulos. Ettei tule mitään peltimuokkauksia. Niin kuin siellä. No. Jotkut turajat siellä on ehdotellut, mitä en noin laittaa, mutta pakko ne on välillä niin laittaa, että ne saa silleen, että on orkkispeltiin alla muokkaamattomissa pelleissä. Syklonihan menee tietysti uusiksi ja ilmaputsarikotelotöttörö jo joutuu muuttamaan isommaksi. Tuommoista siitä pitäisi sitten aloittaa, että sehän nyt juhannuksen aika nyppimään. Purkaa siitä ensin noin tappellit irti, konepellipojias ja tehdä sinne taas hahmotelma käytössä olevista tiloista ja ruveta zoomailemaan ja hahmottelemaan, että miten mahtuu. No nyt tänä torstaina on taas ehtoopäivällä ohjelmaa, kun pitää käydä pauketontilla. Haetaan pauketontilta iso kuorma takaisin, eli skuuppia. 80 taavetti, nöysinuppi ja Bruveini vaunu kompura. Haetaan huomenna ehtoopäivällä alkuillasta sieltä. Takaisin kotiin Johannes ja kuukauden olleekin odottamassa noutoa. Mut semmoista tämmöstä. Tuossa nyt pitää ruveta sitten touhua maha. Saapi nähdä sitten, kuin helposti sinne osuu. Saa mahtumaan. Miten saa mahtumaan? Että yleisilmeiltähän tämä on hyvinkin suora peltinen perkutsooni. Hiukan on ehkä virttyneempi väri, mitä siinä 3080. Tarrat vähän kärsineemmät sen takia, että uudet tarratkin on. Vaikka tämä onkin niin lähinnä ollut mettäkäytös puun ajous, niin siitä huolimatta niin hyvinkin suorapeltinen laite. Että on ollut järki mukana ajossa, kun siellä touhutaan. Metikössä. Täällä on jossain täällä on kasu ja se on pieni mutka. Tuossa on hiukan raapassut johonkin kiinni. Hyvin olemattomia pikkujuttuja. Juh. Katsotaan sitten, millainen siitä tulee. Mä en se käynyt edes ajolla tossa tien päällä ensi koeajoa tekemässä ollenkaan. Katsotaan sitten aikanaan sitä koeajoa.
kun jompikumpi hurruutin tuolla paikallaan. Niin, ja sitten oli tässä yksi toinenkin pikkujuttu. Pikkujuttu juutella. Se sitten menee tänne taka-akselin puolelle. Tää kuulemma hukkaa jarrut välillä. Toisinaan seisoo pari kolme päivää jarrut häviksis. Toisinaan pari viikkoa, et joutuu ilmaamaan. Niin. Näissähän on tuolla hydrauliikan toi vai ohjauksen, no mitä kautta tuleekin, hydrauliikkaöljy kuitenkin, niin sieltä venttiilistön kautta tulee jarrupää sylintereille. Öljyn syöttö, eli tässä jarrut toimii täällä perähydrauliikkaöljyllä, mutta jos sieltä öljyt häviää väliä tuolta, tekee ilmaa, ja ilmaamalla se korjantuu joko päiväksi tai viikoksi. Ilmeisemmin tästä joutuu käyttämään ronkat. Ronkat auki, takaakselipaniot irti, akseliputket pois. Tsekata noin jarrut. Siinähän onkin sitten oma sapottansa. Kun pistää se tuolta noin rengas pois ja se hytti tunkata ylös. Ronkka irti ja roju pihalle ja katsoo mitä se on syönyt. Oma hommansa siinäkin on. Kun ne jarrut on kerran tuolla noin perän puolella tuolla sisällä. Juupa. Et kyllä tässä varmaan pikkasen tarinaa riittää sitten tästäkin verkut zoonista. Mut katsotaan nyt ensin toi ahtamispuoli siitä, että saadaan se hyrrä sinne ja sen jälkeen mennään sinne jarrupuolelle. On siinä ruuvin vääntäis, mutterin vääntäis, pultin vääntämistä ja vähän. Tai se taiteilija vitkaakin varmaan taas tarvitaan, että saa toi. Jompikumpi noista. Tämä oli sen sijainen tavoite sinne. Jotta semmosella tästä sitten jatketaan. Etiäpäin. Eipä tossa, tässä nyt tää alkuvideo tästä perkutsoonista. Pysykää kanavalla ja seuraakaa tilanteita, ne tiedätte, missä mennään ja miten hommat etenee. Mutta kyllä tässä juhannuksen aika ihan varmasti kohtuu tiiviisti tulee oltu tässä verstaalla. Ei ole mitään menosuunnitelmia mihinkään. Et kyllä mä täällä pajalla olen ja nypläilen. Jees, ei tässä nyt sen ihmeempiä. Palaillaan perkutsooniastialle ja seuraakaa tosiaan tilanteet. Morjesta.